Hyvää päivää yleisö ja tervetuloa minunkin puolesta tähän Käkätä-projektin tilaisuuteen. Minä olen suoraan Brysselistä tullut EU-tarkastaja Pertta Puhtoinen. Ja minun tehtävänä on tarkastaa erityisesti näiden teknologisten innovaatioiden direktiivien toimimista. Eli katsotaan nyt ihan käytännössä tapauksia, miten nämä innovaattorit ovat näitä tehtäviä hoitaneet ja miten niissä erityisesti nyt sitten nämä tematisoidut fokukset operoivat. Tätä minä tulen oikein tarkastelemaan ihan erityisesti, eli katsotaan. No onneksi se juna on vielä tuolla, kun mulla on vielä lippukin ostamatta, niin ajattelin, että jokohan minä myöhästyn. Onneksi kerkisin vielä. No eihän tällä ole lipun myyjäkään. Onkohan se kahvitauolla vai kahvi vai ruokailemassa vai lähtee muuten hiippailemaan vähän ulkoilmaan? Ei, no nythän minä huomaan, tännekinhan tullut kato valtionlaitos ne tietokoneet, että vaan lopputiliä kaikille. Kyllä näitä työttömiä piisaa. No, mitähän tässä otetaan paino? Ei, kun en ole nähnyt tämmöisiä koneita milloinkaan. Minä menen junaan ja ostan konduktööriltä, mulla on rahat mukana. Menköhän tuohon. Onko se hyvä, kun minulla on kännykkään ostettu lippu? Ei tarvii janottua eikä näppäillä mitään. Olkaa hyvä, matkaliput. Oho, no nyt se tulikin jo tuolla konduktööri. Mitenhän minä ne liput panin? Tuossahan se on. Mä olin puolta, mulla on sitä rahaa. Rahaa, sitä kyllä piisoo. Annetaanko tuosta vaikka? Tuosta ota ja... Mietitkö se rauha omat? No minä menen Helsinkiin kerrankin käymään. Se on 32 €. No niin, siitäkö otat? Otepa hyvä, kiitos. Minulla on kännykkään ostettu matkalippu. Kuulkaa rouva, ei tässä näy mitään matkalippua. Voi kauheeta. No sitten minä maksan kortilla. Onhan mulla kortti. Kuulkaa rouva, ei tämä käy, kun tää on Visa Electronic. Ei käy meidän näihin koneisiin. Minulla ei nyt ollut käteistä rahaa tällä hetkellä. Nyt on kuulkaa rouva sillä lailla asia, että seuraavalta juna-asemalta alas. Ei siinä mitään muu auta. Voi kauheeta. Onko se niin? Kyllä se niin on, että koska ei ole rahaa maksaa, pitejä on kulkea jäätävä seuraavalla pysäkiltä alas. Voi hyvä pavato. Mikä nyt neuvoksi? Voi. No sattupas tässä nyt heti tämmöinen hankala tapaus. Voi hyvänen aika sentään, voiko tämä olla totta? Visa-kortin piti olla se parempi kortti. Ja ei muuta kuin ulos laitetaan. Nyt tästä lähtee kyllä semmonen nootti VR:lle, että kyllä tietävät. Ja on pakko ottaa huomioon, kun tehdään oikein julkinen juttu koko EUn alueella. Meidän VR tämmöisestä hommasta. Huhhuh. Mitähän vielä seurannookaan mielenkiinnolla oottelen. Muista, että kysymään ei tieltä eksy. No joko sitä tultiin perille. No tämäpä oli lyhyt matka.
tuossahan on tuo pankkiautomaatti. Minäpä nostan, olen menossa sinne Iitapäiville menossa, minä rahalahjan annan. Tuostapa minä nostan rahaa. Sattupa tää nyt hyvin. Sehän antoi kortin pois. Mitähän siinä nyt oli? Kun minä olen aina pannut ne Liisa ja Pekan syntymäpäivän numerot ja nyt minä olen saanut niillä rahaa. No, voisiko se olla, että se olisi ollut Pekan ensin ja sitten Liisan? Ei, kyllä minä laitan vielä sen Liisan ensin. Taas antoi kortin pois. Mikä siinä nyt? Jos mulle tuli näppihäiriö, kyllä minä vielä yritän nyt sitä Liisan ja Pekan syntymäpäivän numeroa. Se antoi sen kortin pois. Mihinkä se nyt joutui se kortti? No se otti sen kortin, kato. Nyt et saa rahaa kuin ensi viikon puoli. Tää on perjantai-ilta. Pankki on kiinni, et kun auki ja arkipäivänä, niin sit vasta saa rahaa. Nyt sulle kävi niin. Mene nyt jo pois sitä, että myöskin Meidän vuorokin välillä on tässä. Voi hyvää tapahtu. Kyllä minä olen nyt murheellinen. Perjantai-ilta. Minulla ei ole käteistä, enkä ja kortin menetin tuoda. Mitä minä nyt teen? Kyllä tää on hirveetä nyt näin korttiloihin kanssa. Mutta minä olen jäsen Aikapankkitorista. Silloin on vähän vaan puutetta, eli siis tarvetta manista. Kyllä tässä nyt kuulkaa joutuu ihan oikeasti toteamaan vähän Pertta Puhtoinen direktiivien tarkastaja, että tehän nuo innovaattorit oikein nyt ovat ajatelleet, onko nyt ihan tällaiset insinöörit ilmeisesti liikkeellä, mutta onhan ne insinöörit immeisiä tietenkin, niin pitää olla PIN-koodia joka paikkaan, puhelimeen, tietokoneeseen, ovikoodeja, kaupan kassalla nykyään erilaisia kaikkia. Ei ihmettä sinne sekaisin männöön. Vanhemmat ihmiset eteni ja kuka tahansa meistä. Kyllä toisaalta on tämä tosi mielenkiintoista katsoa, mitään tässä vielä seuraa. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Paljonkohan kello on nyt? Paljonkohan se maksaisi olla? 18.23. Ai, sulla on puhuva kello. Voi hyvä, en ole tuollaista kuullutkaan. Kuule, voisitko sinä pelastaa minut, kun mulle kävi nyt niin höperösti, että minä olen Iitapäiville menossa ja minulla ei ole käteistä rahaa ja pankkikortti ei käynyt junassa. Minut puotettiin ihan Ouvolle asemalle. Mulla oli kännykkään ostettu lippu ja ei käynyt. Puotettiin ihan Ouvolle asemalle ja nyt on perjantai-ilta. Ja minulla ei joku yksi tuttava tiedä, että Masti Kurikka. Niin voisitko sinä ehtiä tällä tietokoneella, että mikä hänen osoite olisi? No katsotaanpas, että löytyy. Eiköhän sieltä löydy. Nasti, Kurikka, Teknokuja 3. Joo, siis kuuliko? Kuulin. Sitten jos katsoo tästä, käydäs katsoa mitä täältä matkareihin. No niin, ja hyvä. Olet nyt pisteessä Siljokuja 2. Lähde tästä Siljokujaa 300 metriä. Sitten oikealle olet Pökkelökujalla. Sitä 200 metriä. Sitten vasemmalle. Äkkiä kierto oikealle. Sieltä löytyy Teknokuja 3. Vasemmalla puolella kujaa. Mikä tämä laite sulla on?
Tää on semmoinen puhesyntetisaattori. Katsokaa, kun minä en näe. Syntetisaattori. Niin. Syntetisaattori. Niin. Mikä tämä tämmöinen? Minä en ole kuullut tällaista nimeä milloinkaan. No ei sitä olekaan kuin se näkövammasta tietokoneessa. Vai niin? Syntetisaattori. Onpa ihme. No, minä lähden ehtimään sitä Teknokujaa 3. Kiitos sinulle paljon. No niin, ja kyllä tästä selviää varmaan. Ensin oikealle ja sitten vasemmalle ja sitten äkkiä oikealle. Joo, niin. No niin, kiitos. Heippa hei. Hei. Tuossa on Teknokuja 3. Siinä on vissi. No niin, minäpäs sitä painan. Rouva hyvä. Tämä on tekninen touching-hissi. Touching? Niin. Kosketushissi. Se on sitä uutta tietokoneteknologiaa. Touching? Joo, kosketushissi. Näettekö sormenkoatkoja käyneet vielä ynnä muuta? Voi hyvä ihme. Niin, uutta teknologiaa. Eikö se upeeta? En minä jaksa. Mutta onko teillä rouva oikea osoite? Teknokuja 3. Niin, se on tässä. Ja teillä on oikea asuntonumerokin tiedossa. Kyllä, toinen eli olemme varmasti oikeassa. Niin. Selvä. No, minä tähän katsomaan, kuinka teidän tässäkin toimii. Painatte sitä kättä noin, ja sitten kun se avautuu, niin osaatte mennä varmaan sisälle. Jes. No nyt. Aika nopea, mutta yritetäänkö uudestaan? Minä olen aika hittainen, en minä tuollaiseen systeemiin. Sehän on omia väliä tuossa jäädä. No niin jäädä, mutta yritetään yhdessä. Se on sitä myös nykypäivän teknologiaa, että autetaan toisiaan. Eikö niin, rouva? Hyvä. No niin, panemme yhdessä vaikka kädet. Jes. Noin, ja nyt menemme sinun ystäväsi luo. Jaha. Niinkin tavallinen asia kuin hissi voi olla hankala. Tässä rouva käytti sanaa touching, eli tätä tämmöistä kosketusta. Näin, niin. Jaha. Enpä nyt taida lähteä kyytiin, kun niitäkin on niin paljon erilaisia. Sitä ihan kuin ennen muistatte, sitä painetaan, sitten voi tällaista sipaasta tai hipasta, jotakuta pitää oikeasti koputtua, että se kuuluu, että täältä ollaan tulossa. Ja entäs sitten, jos olet vaikka vammainen, että vaikka sulla kättää, niin onpa siinäkin keino. Joku aukeaa ihan pieltämällä tai joku silmäiskua. Näitä tapoja on kuinka monia, mutta kun ne on kaikki niin erilaisia viimeksi. Eilen tiellä joudut ihan tämmöiseen tilanteeseen. Kun minä en älynnyt sitä, että kun on hotellin hississä, niin sinähän pitää vielä tyrkätä semmoinen porttireikä ja miikäreikä ja tosi vaikea tilanne, ihan oikea tilanne, että tämmöisiin joutuu. Ding dong.
Finto. Hyvää päivää. Päivää. Mistä sä siihen tulla tupsahdit? No kuule, tää on niin pitkä juttu, että et sä vissiin jaksa kuunnella. Kyllä mä jaksaisin. Mä olin iltapäiville menossa ja kuinka ollakaan, niin minulla ei ollut käteistä rahaa. Ne oli ostanut kännykkään junalipun. Niin. No ei kuulemma käynyt. No voi. Joo. Miten se silleen voi käydä? En mä enää jaksa selosta, en mä ymmärrä sitä. No, ei minulla, sitä. minulla oli vanha kännykkä, ei siihen kuulemma saanut. Ja Niin. sitten pankkikortti ei käynyt. Joo. Se oli vika juttu ja ei muuta kuin tyrkättiin täällä junasta pois. Ihan totta. Niin. Voi. Ja minä muistin, että sinä asut täällä, nuoruuden ystävä. Ai kiva kun tuli Niin. käymään. Ei olekaan pitkä aikaa nähty. Ei oo nähty pitkä Niin. aikaa. Niin minä ajattelin, että minä tulen sinun luona käymään. Ihan kiva. Niin, kun sattui tämmöinen Niin. tilanne. Joo. Ja sitten kun nostin pankkikortilla, niin olisiko mulla ollut näppihäiriö tai mikä, niin kun se kone vei kortti. Ensi viikolla saa kortti. Voi. Niin. Mut hyvä, että minut löysit täältä. No niin, se on hyvä asia. Niin. Mm. Kuinka sinä olet voinut? Kiitos, minähän voin oikein hyvin. Mulla on kaikkea nyt kotona. On minun makki ja sieltä vaan ruokaa ja sieltä tulee. Sitten on semmonen, roskat laitetaan semmosen, joku mönkiäinen ne pureksi ja sitten niitä ei näy missään, ne menee vaan sinne tiskipöydän alle. Ajatella. Niin. Ja sitten on uudenlainen kahvikeitin. Niin. Sieltä tulee monenlaista kahvia. Niin. Ja sitten niin joskus jopa tulee kerman vahvat tää kahvin päällä. Hyvänen aika. Ja mulla on tietokone ja luen lehtiä sieltä ja pelailen ja kaikkea tämmöstä. Vai niin? Ja sitten mulla on semmonen sänky, mikä nousee yläpää ylös, niin siinä on helppo katsella noita telkkaria ja lukeilla ja mulla on kaikki ihan. Ja sitten mulla on semmonen robottikin. Robotti? Niin, mikä Mitä sä sillä tiet? No se tuo mulle ruoan pöytään lämpimänä siellä menumatista. Sitten se käyttää mua hyllyssä. Sitten se laittelee mut nukkumaan ja välillä jopa laulelee, jopa silittää vähän näin hiuksiakin. Nyt meni jo yli Hilsi. Menikö? Meni. Se on hyvä. En mä tulis toimeen ilman sitä. Miten sä oot tuollaisen keksinyt? No, ne on mulle valmiiksi keksinyt. En mä oo itse keksinyt mitään. Mutta söisitkö tai ottaisitko jotain kahvia? No Kato, täällähän siellä menumatissa on vaikka minkälaista ruokaa. No niin. On härkää voisin mitä kastikkeessa ja metsästä ja leikettä. Sinappihärkää, palapaistia ja sitten lihapullia kermakastikkeessa ja kaikenlaista. Täällähän on monenlaista. Se on sitten hyvää ruokaa. Minä kyllä haluaisin, että perunamuusi siinä ja lihapullat siinä kermakastikkeessa. Joo, Se on oikein lempiruokaa. Joo, minäpä tilaa. En mäkään ole vielä syönyt, niin syödään tässä yhdessä sitten. No kiitos. Tästä vaan painellaan näin, niin robotti tuo ruoan pöytään. No on aikoihin helvetti. Niin on. Tää on ihan hyvä. Ei tarvitse lähteä kotota minnekään, voi kotona olla ja kaikki toimii. Niin. Mm. Täällä se mun robottini tulee. Se on niin ystävällinen aina. Vai niin. Ei koskaan sano mitään pahaa eikä hyvää sanaa. Tästä vastassa. Tää on tosi hyvää ruokaa. Eiks maistukin? No on hyvä. Niin sopivat suolasta. Niin on ja niin hyvä kermakastike Niin. tässä. Ja muussihan on aina hyvää. Niin.
ja maitoa, se on terveellistä. Niin. Kylläpä oli hyvä. On tää hyvä näin. Tosi hyvä. Mm. Kuule, minä olen ajatellut sellaista, että ding dong, ding dong, ding dong, Ding dong, ding dong, ding dong. Hyvää päivää, rouva Masti Kurikka. Hyvää päivää. Olen etähoitajasi Katrin Narikka. Robottisi antoi raportin olosuhteistasi. Ensimmäinen kohta, terveys. Riivaadok kohdalla, diabetes, mellitys, glukosikäyrät okei. Sosiaalisuus. Peliriippuvuus kohdalla. Jättäkää se Rovion Angry Birds ohi. En mä sitä ole edes käyttänyt, semmonen tyhmä peli. Mulla on ihan paljon parempia peliä Ihan siellä. pelästy rouva, mutta sosiaalisuus. Olette WDC täkäteosallinen. Onnittelen. Raportti päättyy. Aina se tulee ruoka-aikaa höpöttämään sinne. Ei saa rauhassa edes syödä kunnolla. Kuule, kun minä olen ajatellut sellaista, että mitä mieltä sinä olet, kun minun mielestä tekisähän tietokonetta. No, sehän on hyvä. Mulla on ollut jo pitkään aikaa. Ja mä luen kaikki päivän lehdet siinä ja siellä on kaikkea muutakin. Ruokaohjeita, vaikka eihän mä enää tarvitse, kun täällä tulee hyvää ruokaa. Ja sitten pelejä on, missä voi, ja sitten Skype-puhelin, mistä voi ystävien kanssa ja sukulaisten kanssa jutella. Kybepuhelin. Niin, se on siinä netissä. Minä puhun, että sillä voi soitella, niin minäkin ajattelin, että olisi kiva lapsille ja lapsenlapsille No soitella niin, siinä olisi aina ja kiva. maksaa laskut. Ja, Niin. ja sitten voiko se itsekseen pelata niillä peleillä? Voi, siellä on, siis voi pelata itsekseen ja siellä on sitten kavereitakin. Ai sieltä saa? Niin, joo. Vai niin? Niin. Joku- Jopa 4 pelata tai tolleen. Vai niin? Mm. Minä olen ajatellut sitä, mutta kai minun täytyy varmasti mennä tietokonekurssille. No Että... tietysti, Niin. vaikka sitten joku neuvoo. Niin. Minäpä lähden näyttää sulle, niin mulla on olohuoneessa tietokone, niin mä näytän sulle No niitä niin, pelejä ja ihan kaikkia. kiva. Kiitos sulle. Niin. Tässäpä voi onnitella suomalaisia innovaattoreita oikein tosissaan. Suomalainen Menu-Matti, kun vaan pidetään huolta siitä, että siitä ei tule ikäihmisten ruokinta-automaatti. Mutta voiko paremmin toimia ennen tämmöinen teknologinen innovaatio? Kyllä tässä on niin paikallaan nyt direktiivitoivo. Tematisoitu fokuskuukaan operoi aivan niin kuin on tarkoitus. Mielenkiintoista kaikki. Ja mitähän vielä? Saammekaan nähdä. Hei, kyllä nyt minun pitää tilata lääkäri, kun minun sydän ihan rumpsuttaa. Tiedän. Tässä on mulla nämä numerot, niin 0, 1, 5, 1, 9, 4, 4, 3, 1, 8. Tuut, tuut, tuut. Olette soittaneet hoitoasemakuutuksen automaattisen ajanvarauspalveluun. Palvelussamme on nyt ruuhkaa. Palvelemme teitä hetken kuluttua. Dim dam dam dim dim dam dam dim bim beli bom bim bom.
Minä varmasti nyt painan väärin nämä numerot. Minä otan nämä uudestaan. 0, 1, 5, 1, 9, 4, 4, 3, 1, 8. Tuut, tuut. Olette soittaneet hoitoasemakutkutuksen automaattiseen ajanvarausjärjestelmään. Painakaa 1, jos haluatte palvelua suomeksi. Painakaa 2, jos haluatte ruotsiksi. Painakaa 3, jos haluatte italiaksi. Painakaa 4, jos haluatte espanjaksi. Painakaa 5, jos haluatte ranskaksi. Painakaa 6, jos kielit ei kelpaa. 1. Olette soittaneet hoitoasemakutkutuksen automaattisen ajanvarausjärjestelmään. Painakaa 1, jos asianne on kiireellinen. Painakaa 2, jos ei ole kiireellinen. Painakaa 3, jos haluatte teknistä tukea. No minä olen Elsa Takkinen ja minä tilasin lääkäriajan, kun minulla ihan minulla rumpsuttaa. Eikö siellä nyt ole elävää ihmistä, jonka kanssa me puhuu? Olette soittaneet hoitoasemakutkutuksen automaattisen ajanvarausjärjestelmään. Painakaa 1, jos teillä on kiireellinen aika. Painakaa 2, jos ei ole. Ja painakaa 3, jos on. No, minä painan 1, mutta minulla ei ole mitään älypuhelinta. Minulla on ihan tämmöinen tavallinen puhelin. Jos haluatte lisätietoja hoitoasemakutkutuksen automaattisesta ajanvarausjärjestelmästä, voitte käydä internet-osoitteessamme www.automatkutkutuksen.com. Olette soittaneet hoitoasemakutkutuksen automaattisen ajanvarausjärjestelmän. Jos haluatte siirtyä ajanvarausjärjestelmään, painakaa 1. Jos ette halua siirtyä ajanvarausjärjestelmään, painakaa 2. Painakaa 3, jos haluatte teknistä tukea. Painakaa 4, jos haluatte lopettaa puhelun. No kun minä haluan sen lääkäriajan. Painakaa 1, jos haluatte lääkäriajan. No 1. Identifiointi. Luetelkaa syntymäaikanne selkeästi. 06096465. Identifiointi onnistui. Elsa Takkinen, asiakasnumero 73775. Painakaa 1, jos haluatte kuulla varaamamme ajan. Painakaa 2, jos ette halua kuulla sitä. Painakaa 3, jos haluatte kuulla jotain muuta. 1. Olette soittaneet hoitoasemakutkutuksen automaattisen ajanvarausjärjestelmään. Elsa Takkinen, asiakasnumero 7577327. Teille on annettu aika 16.3.2032. 2032. No siihen on herra isä, mikä ihan minä olen silloin ollut kuollut. Ei tarvii kyllä sitä aikaa ruveta perumaan. Minä olen varmaan silloin jo mullan alla. Ei tästä tule yhtään mitään. Eletään vuotta 2032 syrjäseudulla jossain pienessä kyläpaasissa, missä väestön vanheneminen on ollut jo vuosia silmin nähtävää. 2000-luvun vaihteesta alkanut jatkuva yhteiskunnallinen kriisitilanne vanhustenhuollossa vain pahentunut, ja päättäjien harmiksi vanhukset todellakin haluavat asua omissa kodeissaan mahdollisimman pitkään. Koska ihmisten liikuttelu on kallista sekä palveluiden että niitä tarvitsevien, niin teknologia on tullut avuksi ja syrjäseudulle on perustettu niin sanottuja hoitoasemia.
Hyvää päivää, buongiorno, huomio, attenzione, attenzione. Tervetuloa lääkäriasemaputkutukseen. Benvenuto centro medico putkutus. Robotti 1, robot 1, robotti 2, robot 2. Ensimmäinen potilas, il primo paziente, per favore. Ensimmäinen potilas. Il primo paziente, per favore. Jatkuva pyörrytys, cappuccino, ripetuutto, pyörrytystä ja nopeaa toimintaa suoritamme, eli valmis, ecco fatto, valmis, seuraava potilas, il primo paziente, umbicuro, sordo come una campana. Tarkistakaa korvien väli, robotti 1, myös toista puolta robotti 2. Ja varmaan valmistaa, ecco fatto, seuraava potilas, per favore. Luulosairas potilas, malato immaginario. Ei taida auttaa, lähete valelääkärille, letteraa, pseudomedico. Paikalliselle valelääkärille, seuraava potilas, maholehmä, mukkasteriile. Kokeilkaa tehohoitoa, robotti 1. Ei taida auttaa, annetaan lähetteen Pieksämäen Sonni-asemalle. Lettera stazione di Toro, Pieksämäki, Toro fertilissimo. Seuraava potilas, erikoistapaus, paha ummetus, erikoistarjous tänään, 2 potilasta yhden hinnalla, 2 paziente, una prezzo, constipazione horrible, molemmilla samanlainen tuttu auttava yhteishoito, hyvää, valmista. Seuraava potilas, vaikea tapaus, perätilan synnytys, partokudaliitso, tarvitaan apua, ambulanssi, välittömästi ambulanssia, immediatamente, ambulanssia, piipaa. Seuraava potilas. Häiriintynyt henkilö, persona nervosa, koittakaa rauhoittaa, vaikka on vaikea tapaus, ei muuta kuin kovat rauhoitukset. Almista tuli, ecco fatto. Vastaanotto päättynyt tänään, consulto finito oggi, tervetuloa huomenna, benvenuto domani, consulto finito oggi. Lehmä on hävinnyt lehmä. Onko kukaan lehmää nähnyt? Lehmä on hävinnyt. Onko kukaan nähnyt lehmää? Meiltä on hävinnyt. Oi siellähän se mun hanskikkini on. Näin ei eläimiä saa kohdella. Eikä sitten myös ihmisiäkään.
yrittäkää, niin se on hyvä.